Ketä meillä on tänään täällä? Viljami. Ahmed. Jos te saatte mut nauraa minuutis, te voitte voittaa Elegatin lahjakortin. Minuutti alkaa NYT nyt. Aloita tuolta mä. Kato, mä saan juuri puhelimen. Mä käyn moikkaan mun friendit, se tippuu mun taskusta. Kamera meni huonoksi. Meni rikki. Tiku ja taku. Tikulla oli munakarot takussa. Äijä. Tajusitko? Joo, kyllä mä tajusin. Ei tuu muuta. Kato, mulla on ollut nää Forset 7000. Mä tarvitsen uudet. Mulla on asti nää Egyptistä. Mä vannon 15 €. Hyvät repit, tiiäksä? Sitten... Jos on siinä, joo. Tietää! Poliiseen! Onneksi olkoon. Ei mitään. Tuli...